Joo, harva oppilas on kyllä yhtä motivoitunut kuin Noora, että kuulemma sekä vapaa-ajalla täällä tekemässä mielikuvaharjoituksia ja mentaalijuttuja ja kaikkea. En ole nähnyt kyllä, mutta aika erikoista. Joo, ja sitten Noora, kun mä oon panostanut jonkinnäköiseen appiin, sovellukseen, millä se harjoittelee puhelimellaan niitä, että se ei ole kyllä suostunut paljastaa, että mikä se ohjelma on, mutta mielenkiinnolla mä haluaisin kyllä nähdä sen. Kuulemma tuottaa tulosta. Kova ääni siitä ainakin lähtee siitä ohjelmasta. Joo, Janne sanoi, että se on hirveän kilttiä näin niin kuin kaikin puoli, että hän ja mä itse asiassa sanonut myös kaikille aina puhun, että miten se on tsemppa, ja mä oon niin onnellinen, että mä sain sen opettajaksi. Mutta siis oikeasti, niin kuin, kato tuota tyyppiä. Oikeasti.